Ruotsalainen oikeus vapautti vaimonsa pahoinpitelystä syytetyn, koska mies tuli paremmasta perheestä kuin vaimonsa. 7.3.2018 kolme eri miestä käytti samaa 14-vuotiasta tyttöä hyväkseen Helsingin seudulla. Oikeus ei seurustelua vaan puhdasta hyväksikäyttöä. 7.3.2018 Venäjä-tutkinnasta pahastunut Donald Trumpin entinen avustaja romahti suorassa lähetyksessä. 7.3.2018 nyt.fi netissä hullaannuttiin 2-vuotiaasta tytöstä, joka ei pysty lopettamaan Michelle Obaman muotokuvan katsomista. Obama liikuttui kuvasta ja halusi heti tavata faninsa. 7.3.2018 yli 1000 potilaalla vääriä lääkelistoja, potilastietojärjestelmä Lifecaressa uusi vika, tilanne on äärimmäisen vakava. 7.3.2018 nyt.fi Bahamalla järjestettiin täydellisesti pieleen menneet rikkaiden nuorten luksusfestarit. Järjestäjä myönsi syyllistyneensä petokseen, voi saada 10 vuotta vankeutta. 7.3.2018 nyt.fi Uskallan myös soittaa puhelimella. Lukijat kertovat, millaista on kuulua ainutlaatuiseen sukupolveen nimeltä Xenialit. 7.3.2018 En suoraan sanoen edes muista, mitä kaikkea on tullut kokeiltua. Dima ostaa, myy ja käyttää huumeita, ja tässä jutussa hän kertoo, mitä Venäjän verkon pimeällä puolella tapahtuu. 7.3.2018 Tilaajille en todellakaan suosittele tekemään kotioloissa. Ulosteen siirto on tehokas hoito moniin vatsa- ja suolistovaivoihin, ja ensi vuonna se voidaan tehdä jo nielaisemmalla kapseli, sanoo lääkäri. 7.3.2018 16-vuotias Eetu Hautamäki kadonnut kotoaan Espoosta jo helmikuussa. Poliisi pyytää havaintoja hätänumeroon. 7.3.2018 Näytä lisää myytti Volgan mutkasta. On harha. HS:n erikoisartikkeli kertoo, keitä me suomalaiset oikeasti olemme. 3.3.2018 musiikinopettaja ahdisteli oppilaitaan ja harjoitti osan kanssa seksiä. Yksi uhreista oli pop-tähti Mira Luoti, ja nyt hän ja muut entiset oppilaat kertovat, mitä turkulaisessa koulussa tapahtui. 3.3.2018 Tilaajille Lapanen paljasti kohdan, jossa jää oli pettänyt Rasmus Räsäsen alta. Löytöpaikalla ollut vanhempi merivartija näki, että siitä on joku mennyt läpi. 5.3.2018 Ari Koposen vastine HS:n Brother Christmas -uutisointiin. 28.2.2018 Poliisi lopetti Lauttasaaresta kadonneen 18-vuotiaan Rasmus Räsäsen etsinnät tuloksettomina. Tällä tietoa etsintöjä ei tässä mittakaavassa jatketa. 3.3.2018 nyt.fi Aikuiset kiinnittävät tanhupallossa huomion aivan vääriin asioihin, mutta lapset rakastavat hahmoa. Nyt Kiti Kokkonen kertoo, miten syntyi uusi putoussuosikki. 2.3.2018 Mitä tehdä, jos auton ovet eivät aukea eikä se käynnisty kauko-ohjainavaimella? Moni soittaa tiepalveluun, vaikka ratkaisu löytyisi Hansikas-lokerosta. 5.3.2018 Kommentti. Saara Aalto voitti itsensä kilpailussa, joka ei ollut kilpailu, ja onnistui silti häviämään. 3.3.2018 Suomalaislääkärit kehittivät vitutusindeksin ja huomasivat, mitä enemmän ketuttaa, sitä lyhyempi elinajan odote. Katso, harmittavatko sinua samat asiat kuin muita. 5.3.2018 Pariskunta luuli ostaneensa 504 omakotitalon Helsingin Marjaniemestä. Todellinen huoneistoala olikin vain 364. Oikeus, ei euroakaan korvauksia. 1.3.2018 Näytä lisää.